Se säkki äkkiä ulos. Ei tämä kauppa ole mikään sikala. Joutava kun pienestä suuttuu. Joko sahasit Lautalan tukit? Joutava! Kauankos noissa nyt muutamassa tukissa? Hetihän ne sahasin. Onkos Ellen paikalla? Ois vähän asiaa. Ellen, tules tänne. Antonilla on sinulle asiaa. No mitä? Onko se Raussin Mooses kotona Pyötsaaressa? Keitin viime yönä punsaa. Voisitkos viedä? Mikä peru täällä Antoni haisee? Et kai vieraisu? Joutava kauppias, itse oot vierassu. No, tää herkku saattaa vähän haista. Keitin sen hylkeen lihasta. Ellei olisi setä, niin ulos heittäisin. Koko kauppa haisee nyt märäntyneelle. Anna Ellen äkkiä pari pussia ja laita Antonin punsa tuplapussiin. Ja koko herkku kellariin ja nyt ovet auki, että saadaan kauppaan läpiveto. Anna Ellen äkkiä Jokelalle ne piimäpurkit ja postit. Antoni näyttää olevan todellinen herkkuperse. Joutava. Ootsi. Häitä pois.